Sepä ei ollut eilissä aamuna hankiaiset ja tänä aamuna näyttäisi olevan kansa. Minun piti äänenvaimentimen kiinnike tuohon hitsata, kun se on katketa napsahtanut, niin noissa aikaisemmissa ajuissa kuuluu vähän semmonen jännä lärinä tästä moottorista. Ja tuohon laitoin kanssa tuommoisen renksuka, että jos tullaan innostusvetteen sitä pulukkoa tai ahkiota tässä, niin se onnistus sitten siitä. Minä nyt en löytänä, minä olisin tähän videoon jo laittana sen ahkion vetohomman, mutta kun on se hemmetin pulukka hukassa nyt jossain. Vaan, käydäänpäs kokeilemassa, miten se tänä aamuna kulukkoo hangella. Tätä loppa. Pörkele. Siihen se jää kiinni. Raskasta ajaa tällä. Tämä on kovempata homma kuin lasketteleminen tai monttupyörällä ajaminen. Hiki tuot tulloon ja takki on kyllä nyt märkä. Kelihän tuo on mukava tämmöseen hupsutteluun. Tuo se on iso ongelma, että se tuo moottori ei ole keskellä, niin se aina tahtoo painua tämä reuna tuonne hangen läpi. Taisi loppua akku minun ajokkaasta. Jääpiköhän se tuohon nyt sitten ottamaan ensi talvella.